Mä lupaan kertoa sulle koko. Rakas blogini. Mä kerron miten mä maailman näen ja koen ja näin. Ja mä lupaan ja koen kaiken. Love, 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 love. Milla. Das war ein Befehl! Sie werden das Zauber in ihrem eigenen... Das war ein Befehl! Jahre Militär, der mich zugebracht. Das war ein Befehl! Denn es sind 2000 Regeln! Das war ein Befehl! Nicht ein Feiglinge! Tää tässä on mä, Milla. Ja toi on mä, Milla. Se yrittää näyttää niin tärkeältä ton kanssa. Ihan niinku aina. Mikä sun nimi on? Milla Mäntynen. Mikä sun nimi on? Roope Mäntynen. Roope on ite kyllä 1 minuutti. Mistä sä tiesit? Mä päätin yrittää saada sitä. Se kuulostaa kyllä ihan kauhealta. My new partner, JC Denton. Don't tell me you're going to wear those sunglasses during a night operation. My vision is augmented. Saaralle pitää kalukossa. Saaralle ei ollut aukki. Lopulta saatiin. Jes, kiva. Osaatko? Neuvostoliitto luottaa Suomen poliittiseen johtoon. Jes, kiva. Saara tulee